Kato, tää on nyt tuota rasvarassin tuo. Rasvarassin kävi hakemassa, niin pannaan nippuloihin rasvoa vähän. Jos tässä voi riittää. Liian hyvä huoli pitää vanhasta. Pitää. On tuossa, että sä paettais jättöä. Hyvä ihminen, turjaan. Loppu. No, se ei auta muuta kuin lähteä täyttämään. Paremmin uruutta. Laitan lähteämään uruutta tähän. Tähän on huono laittaa ruutta, kun näkyy, että puuttuu tuo lukitus. Lukitushomma puuttuu tuosta. Ei pysty tuota mänttiä lukittamaan. Niin kallis investointi. Niin kallis investointi on meikällä siellä ollut rasvarassi. Niin pitää tätä perintörassia käyttää. Se on nimittäin on kuuma. On nimittäin niin lämmin, että mikä tuon hakemuksen kannalta. Tämmöinen laitetta. Näkyykö sinä mitään? Tämmöinen. Nukopyörä on eisos. Nähdään vähän silppuun siitä. Tuota laitetaan. Tuota lokittaa se. Se rauta Jooni hävisi tästä. Tulehan työjohtaja tänne kahdon. Mennäänkö oikein? Tulehan kahdon. Mitä? Lähtelee ylös. Tule tänne, tule. Tule kahdomaan. Tule todistamaan. Tällä laitan sen. Tällä laitan tuon.
kauanko se kestää? Tule tälle todistamaan, tulepa sitten työnjohtaja. Työnjohto. Tämän puukon. Pihin. Katsotaan nyt tämäkin. Poikki. Kukaan ei oo ennen vaihtanut. Tää ei oo oikki systeemi. Kummipäin tää tullaan. Näin päin. Lämmin on tässä. Mä oon purtunut luo kahtomaan. Naapuri tullaa kahtomaan. Minkä siellä? Saat siihen tullakin tänne, ei se mitään pahoa ole. Alaititko siinä oot jo? Eihän hänätyppelikä tähän aikaan kukaan oo. Tullaan aurinkon pissas tullaan vielä. Loppu rasvarässi. Rasvarässi te loppu rasvaa. Miten se ihan kesä vielä on? On. Kesähän on. Käkikukku, niin sulla on kesä. Ei oo. Kerkivää kuule ihosyöppi ottaa. Kuule kerkivää. Niin. Kerkivää ottaa ihosyöppi. Anna hommi tuossa. Tahatko se? Mitä kahtuu tuota? Tahatko se Karlassa se? Ei sillä mitään ole. Ei sillä ole mitään tuota. Jos ei tervettä ole, niin ei tiedä rahalla niin mitään. Ei, ei. Minun pitää tuota niin. Jatko tässä eteenpäin nyt, ei mä ihan niin henkilökohtaan. Joo. No niinpä jatketta. Kylläpä täällä on kuuma. 25 on lämmin. No niin. Nuo pitää ottaa pois vielä tuosta. Nuo pitää ottaa pois. Nyt laitan suoja-aineen tähän. Kiitoksia naapurille vaan. Käymisestä. Vähän pani suoja-aineen nyt. Pitää hyvää huolta näistä. Isän perintö tuolta. Nyt siinä on suoja-aine, niin kuin näkyy. Pien. Teräketjuöljy tää on. Sitä paljon tähän osun laittaa. Teräketjuöljy. Tämä on. Katsotaanhan tuo. Puhalin vielä.
Ei lähde, niin pitää pestä pois, ei lähde muiten. Pitääkö ottaa pölyimuri? Mutta imurilla tuossa nuo.
Joo. Tuossahan tuo on nyt. Nyt on puhas. Niin tuonne vien tuo perrutan nyt. Niin vien tuonne tuon. Niin tuota kennostoa ei saa tuota tökkiä eikä härkätä millä. Ulto tuohon tippu, niin mie vähän sisälle kantaa tuohon. Niin tuota kennostoa ei härkätä millä keppillä eikä tikkulilla. Pitää otko pesemänä tää. No nyt otin tuolla painejutulla, otin ja imurilla. Tässä tämä nyt oli. Se on tuonne viskon tää ja sitten lähden kahville. Siinä pyörii aika hyvä tyttö. Miten meitä on, kun ei tässä ollut? Kuka tietää, onko sijättöä? Joku siellä tietäjä olisi. Niin. Tässä niinku... Tässä oli tää ruuvi ennen oli. Eli päittää sijäätö, näin päin. Mihin se hävisi? Niin päittää sieltä näin päin. Ennen oli vanhoissa, mutta onkohan näissä? Minä en tiedä. Aika paljon liikkuu niin kuin näin päin nyt poiket. Päittää liikkuu aika paljon. Että ihan 10 millikin liikkuu. Mitä mä en tiedä. No purkan tämmöstä mallia. Niin mä etemme vähän, niin mä en tarvitse huuttoa teille. Mitä mennään korvat kohta. Palat pannaan pois. Vielähän tuota... Tuopa liistoo tuossa. Vielähän kahville. Kahville lähden nyt. Mie tuon pojas iskon perähtä pois. Joo, eipä muuta. Ei muuta. Tässä on ne tarpeet jo maanantapäivässä. Ekki uskoo kuule. Ekki uskoo herkästä. Allaillaan mitä tulloo tässä. Pahjaa tekemään tänne. Ei muuta. Tehän nyt tulloo. No niin, ei muuta. Pallailla, moikka.